Sitten mennään. Aivan mieletöntä touhuakin. Morjes, mä oon Roope Korhonen, Suomen Proderauksen tukema rallikuljettaja Laukaasta. Tällä kaudella ajan ralli MM-sarjassa VRC2-luokkaa sekä rallin EM-sarjaa. Siellä tavoitteena tietenkin menestyä ja olla loppukaudella sitten mitalikamppailussa mukana. Mä oon Evelina Rauhansalo, thai-nyrkkeilijä ja Suomen Proderauksen yhteistyöurheilija. Edustan Jyväskylä Muay Thaita ja tulevan kauden tavoitteena on voittaa Pohjoismaiden mestaruus, Euroopan mestaruus ja ensi kaudella uusia Suomen mestaruudet sekä thai-nyrkkeilyssä että potkunyrkkeilyssä ja tietenkin sitten tavoitella maailmanmestaruusmitalia ensi vuoden kilpailuissa. Minä olen Eero Hirvonen, yhdistetyn A-maajoukkueurheilija, Suomen Proderauksen yhteistyöurheilija. Asun Jyväskylässä ja Lahdessa ja ensi talvelta tavoitteena on olympiamitali. Kiitos teille tässä vaiheessa, että olette mukana tässä, että teitä on ilo tukea SP:n puolesta taas sitten. Ja mun mielestä tämä on yksi suola tehdä tämmöisiä tapahtumia tähän ja on makea, että saatiin tämmöinen aika, että päästään yhdessä olemaan täällä. Ja tänään tosiaan Roopen päivä. Sä voisit vähän kertoa tästä motosportista ja rallista. No joo, aloitetaan vaikka siitä, missä ollaan Joutsan moottoriurheilukeskuksessa ja täällä pystyy aika vaivattomasti tämmöisiä rallitreenejä tai muitakin moottoriurheilulajeja harrastaa ja mä itse ajan VRC2 ralli MM-sarjassa ja EM-ralleja kanssa tänä vuonna siinä rinnalla ja tänään meillä on tämmönen Skoda Fabia R5. Tää on saman luokan auto, millä mä ajan niitä MM-rallejakin, mutta vähän vanhempaa kaliberia ja siellä mulla on Toyota käytössä. Eri merkki, mutta hyvin lähelle samanlaista, eikä varmaan jos miettii teidän kokemusta kyyvissä, niin ei siinä ole eroa, onko Toyota vai Skoda. Ei. Ja nämä on nelivetoisia autoja, semmonen 300 heppaa voimaa ja 400 newtonia vääntöä ja kaikki on suunniteltu tähän touhuun, että alusta ja jarrut ja voimansiirto ja tämmöset niin on tehty tätä touhua varten, että silleen aika kestäviä kanssa, että huomaatte tuolla kun hypitään ja näin, niin siviiliautot ei niitä kestäisi. Mutta mitä voisi sanoa? Paljon uusi auto maksaa? Se on jotain... Uudet tämän luokan autot maksaa 260 000. Et se on semmoinen määritelty, että se ei saa sen enempää maksaa, mutta se on sitten pelkkä auto ja sitten jos MM-ralleja noita ajetaan, niin tarvitaan aika paljon varaosia ja näin. Simmari tuossa joskus ollut ihan hyvä valinta kanssa, niin maksaisi niin paljon, mutta... Niin jos mä sanoin, että on paljon tavaraa kulkee reissuun, niin on se tuo autokin ympäri maailmaa, kun kuskaa sitä, että on sekin oma homma. Mitä sä sanoitkaan, paljon sä reinaat oikein, tai se kokonaisaika, niin miten mä muistin, että olisi laskettu, että se joku 800 tuntia menee sullakin varmaan vuodessa? Kyllä varmaan kaikkinensa. Niin. Et tietysti se vähän vaihtelee, että kuntokaudella on tietysti enemmän, että keskimäärin jotain 17 tuntia ehkä viikossa. Kisakaudella pikkasen vähemmän ehkä treenitunteja, mutta treenit on sitten intensiivisempiä. Mutta kyllä siinä nyt vuositasolla jossain vaiheessa on sen laskenut, että kyllä se siellä määrin varmaan pomppii. Fyysisen harjoittelun tunnit on varmaan siis samaa luokkaa, mitä Evellä vaikka siis on. Mutta siis se on tietenkin varmaan teillä molemmilla ja kaikissa lajeissa, niin se fyysinen harjoittelu on se yksi osa ja sitten niitä on aika vaikea laskea sitten niitä tunteja, että paljonko menee varusteiden kanssa ja sitten mitä niitä matkustamiset ja kaikki niin. Se härvääminen, niin sehän on sitten melkein toiset samaa niin. Ei sitä paljon suokaan näy tuossa. Joo, että kyllä se kalenteri jos katsoo niin ja sitten jos laittaa oikein sinne, niin kyllä siinä se on aika tiivistä. Niin jo. Se itse autolla ajaminen, niin sehän jää hyvin pieneen loppujen lopuksi, mutta se kaikki muu siinä, se kun rallissa nuotitetaan ne pätkät, ajetaan siviiliautolla 2 kertaa, jokainen pätkä tehdään ne nuotit siihen kartturin kanssa, niin että jos MM-rallissa se monesti alkaa maanantaina ja tiistaina, niin sitä tehdään 2-3 päivää ja se loppuviikko on sitten sitä itse kilpailua ja sitten tietenkin aina testataan ja treenataan ennen kisaa, mutta ei, yleensä se on 1, maks 2 päivää, sekin on sitten niin arvokasta, että se vähän karsii sitä, mutta sitten tehdään semmoista videotyötä, opetellaan niitä pätkiä videolta ennen rallia, kun monesti ajetaan samoja pätkiä vuodesta toiseen, niin semmoista työtä sitten tulee, mutta sitä
moni luulee, että sitä itse autolla ajamista olisi enemmän, mutta sitä on loppujen lopuksi suhteessa siihen muuhun ehkä aika vähän. Mä nappaan hanskat ja hammassuojat ja suojat, ja että se on vaan sitten lähinnä matkustamiset ja sparrireissut ja siis tollaset, mutta että me ei mene niinku mitään ekstra aikaa tavallaan siihen varuste huoltamiseen tai tämmöiseen, että se on silleen aika helppo. Siinä mielessä. Niin siinä mielessä. Sitten sä laittaa sitä roppaalikoa vähän eri tavalla, ehkä taas sitten siitä. Se on kyllä. Joo, katsotaanko me vähän autoa, hei vielä tutustuinko pikkusen siihen? Voidaan tutustua. Avataanko jostain ovia tai jotain?